Mahdollisimman nopea. Sitten olla hakkaa sun peukku niin nopea kuin pystyt. Sitten haava pitää, mutta obsidian. Sun pitää hakata. Sitten tuossa saa siitä timantteja. Jos sä saat 3 timanttia, niin se on hyvä. En pysty nyt rikkoa näitä obsidiania. Mitä mä enää hakkaa? Noin. Klikkaa vaan yhtä kohtaa. Life hack, very nice hack. Sun pitää koko tää juttu hakata. Koska sä et voi... Pysty. Et se laavaa pysty hakkaa. Pystyy. Kato. Toi vesibuketti. Näetkö toi vesibuketti? Sun pitää muuttaa ne obsidianiksi ja sit vasta hakata. Näin.